toisen, päivän toisen esityksen parissa ja nyt alkaa puheenvuoro siis häneltä, joka meistä oikeasti osaa pelata korista. Osaa. Taidot ei katoa mihinkään. Ja tota, eli Dion Bounce, otsikko on nuoren psyykkinen hyvinvointi. Niin kuin me kaikki ymmärretään, niin asia on valtavan tärkeä, mutta tota, anna Kiville puheenvuoroa. Yeah.
viimeiset vuodet. Ja ne on ollut maagisia juttuja. Eli maajoukkue on tuossa kaiken tuon tonnin päivissä niin ollut sitten mukana ja on ollut tavoitteena niihin pääsy. Mut ihan eka voisi miettiä, että te voitte itse asiassa keskenään miettiä, että tätä keskenään ei saada sen muokkuusalla. Niin, jos aloitetaan yleisesti, niin tulee puhua nuorten psyykkisestä hyvinvoinnista, kyllä, mutta täytyy ensin vähän itsensä ajatusten kautta miettiä myös, että mitä yleisesti hyvinvointeja tarkoittaa tämän yleisesti ja merkitse, että te tarvitte omaan hyvinvointiin ja mitä kaikkea niin kuin voisi sisällää. Sitten voidaan käydä yhdessä vähän juttuja. Yes. Saattaa sen reiliin. Thank you.
Syöjä voi hyvin, siis syö ja nukkuu, ja, eli fyysinen hyvinvointi on tietysti tärkeä, jos urheiluakin pitäisi. Fyysinen hyvinvointi, unin palautuminen, yes. Sitten, tai ihan sieltä, jumppapallo, maisteri. Olosuhteet, meidän ympäristö kaikki on kunnossa. Meidän elämän laatu,
asioita, jotka kuormittaa, niin on ahdistuneisuus, sairastelun valituusaminen, siis se, että vähän jännittää ja pelätää sosiaalisia tilanteita. Kolmannes tytöistä kokee, että on kohtalaista ja vaikeaa ahdistuneisuutta, jonka itse omassa tällä hetkellä on nyt ympäristössä pystyn näkemään tämän ihan selkeästi. Pojilla se on taas huomattavasti vähemmän, vaan alle 10%. Tosin selkeä ero, mutta joiden pojilla voidaan miettiä, mitä ne on ne asiat, jotka kuormittaa vaikka tyttöä enemmän. Kysymys. Miten se näkyy se ahdistuneisuus siellä harjoitusympäristössä? No, mulla se näkyy emomielessä aika paljon sillä tavalla, että mä huomaan, että ne ajatukset tai niinku ei tee vaikka asioita samalla tavalla, kun mä näen ennen tekemään. Mä näen, että ne ajatukset on paljon huomioon keskitys samalla lailla tilanteisiin, koska tiedän sitten, että he vaikka käydään tietoa muutama urheilija, jotka käydään säännöllisesti terapiassa tällä hetkellä. Ja se on niin kuin kasvanut vuodesta niin kuin sanoisin, että 3-5 tällä hetkellä. Että niin kuin tuollaisia asioita myös niin kuin näkee. Kuitenkin ollaan urheilumaailmassa, niin kuitenkin on huomattu se, että urheilevien nuorten psyykkinen hyvinvointi on pääsääntöisesti vähän parempi kuin sitten vaikka ikätovereiden, jotka ei harrasta liikuntaa esimerkiksi. Siinä mielessä urheilu on kyllä tekee paljon hyvää meidän nuorille, kyllä toisaalta me tiedetään myös. No sitten taas kysymys teille. Mitä on merkkejä, että sä huomaat, että urheilija ei ole kaikki hyvin? Toivottavasti parin kanssa hetken pohtii jotain juttuja. Ja sitten mä kuulen mielellään heidän ajatuksia, vertailen niitä sitten omiin. No, ehkä mulla on yksi. Thank you.
pienemmistä kyse, missä itselläkin kokemusta on tietysti joukkueen laji, niin ryhmässä toimimisen ongelmia ja myöskin sitten on ehkä ongelmia ja vaihtelevuutta siinä, kuinka hyvin voi osa ottaa tai pystyy ottamaan palautetta ja ohjeita vastaan, niin se saattaa, siitä saattaa aika helposti ainakin huomata tiettyjä asioita. Joo, hyvä, kiitos. Miten sanoo moi, kun tulee treeneihin, niin se kertoo jo helposti päivän. Kyllä. Kyllä. Joo. Ei muuten tule vaan harjoituksia. Hyvä on yksi konkreettinen merkki, minkä olen itse huomannut, niin on, niin kun, jos pelaajalle tulee iso muutos niin kun harjoituksiin osallistumisen aktiivisuudessa. Että jos on pelaaja, joka on ennen käynyt kaikki treenit ja sitten alkaa tulla niin semmoisia, että silloin sun tällöin ja pikkuhiljaa vähän useammin jäädään niin kuin viime hetkellä jollain syyllä, millä milloinkin pois, niin se on semmoinen jonkunlainen hälytyskello ehkä, riippuen tietysti tilanteesta. Niin. Niin varmaan mä ainakin itse huomaan siitä, että ne, mulla on siis 15-19, niin ne reagoi tilanteisiin eri tavalla. Ehkä tosi niin kuin pieniinkin tilanteisiin niin tosi voimakkaasti, oli se sitten mihin suuntaan tahansa, mutta sitten se jotenkin epätyypillisesti sille henkilölle, niin siitä yleensä saa viimeistään vihjeitä, että nyt ei ole kaikki hyvin. Vähän samaan menee, mutta ylipäätänsä niin sanoisin, että niinku semmoinen muutos on se vinkki ehkä siinä käytöksessä, että toki, että mitä sanoo moi, kun tulee treeneihin, niin jotkut ei välttämättä ole sen tyylisiä, että ne reippaasti tulisi sanomaan moi, mutta sitten kun sä tunnet niitä ja nähnyt niitä usein, niin sit sä niin kun tiedät, että jos se sanoo eri tavalla moi kuin ennen, niin sitten se on yleensä mun mielestä ehkä enemmän vinkki ja sama reagoinnissa ja kaikissa näissä jutuissa. Että kun vaikea pelkästään jostain yksittäisestä vinkistä ottaa selvää, jos ei tiedä, millainen ihminen on. Että nuoretkin on tosi erilaisia tai urheilijoita. Kyllä. Hyvä. Kiitos ajatuksistanne. Mulla on muutamia hyvin lyhyt lista esimerkkejä, mitä voi olla. Niin huomaatte, että sieltä ihan viimeisenä on se, että joskus ei näy merkkejä ollenkaan. Eli mitä tässä oikeastaan nostittekin esille, että se tulee jotain ihmeen sivuissa olevan kaivuksista, joka on niin sinne epänormaalia. Jos on kuitenkin urheilija, joka käy hyvin aktiivisesti,
työssä. Eli tässä on ne teorian eri osa-alueet, kun tulee käymään läpi, niin se on ekana just toimintaympäristö, ystävät turvallisena, myönteisyys, eli passive promotion, läsnäolo, kohtuminen, engagement, ihmissuhteet, vuorovaikutus, relationships, merkityksellisyys, meaning ja vaikutus saaminen, eli accomplish. Yes. Eli turvallinen toimintaympäristö, eli se on oikeastaan eka tehtävä, mikä meidän tarvitsee tehdä aina, kun tulee uusi joukkue, tai kun on mikä vaan joukkue, niin se, että me luodaan se psyykkisesti turvallinen toimintaympäristö. Tämä tarkoittaa ihan sitä, että nämä kiusaamisjuttuja häiritään ja epäasiallista käytöstä siinä ympäristössä. Ja silloin se muodostaa vakaan pohjan sille kasvamiselle ja kehittymiselle urheilijana ja myös ihmisenä. Ja sitten tässä on taas tärkeää se, että tiedän ainakin meitä, että ollaan tyttöjä, jotka käyvät myös toisessa joukkueessa eri ympäristössä ja voi käydä eri seuran sisällä, mutta eri ikäluokissa, niin se, että kaikilla on saman pelisäännön siinä suhteessa, ettei joku toimintaympäristö eroa toisesta niin ihan hirveästi. Saman pelisäännön siinä, että mitä otetaan toisiin huomioon ja se, mitä heitä odotetaan. Eli myönteisyys, eli taito tuntee ja osoittaa kiitollisuutta ja vahvistetaan niin positiivisia fiiliksiä, positiivisia tunteita, tuetaan siinä heitä. Läsnäolo uppoutuminen, eli se, että on hyvä oppia urheilijan keskittyä siihen harjoitteeseen, pitkäjänteiseen harjoitteeseen myös. Rauhoittaa itsensä niissä stressaavissa tilanteissa ja sitten siinä hetkessä, niin tässä tulee taas korostuu ehkä se arjen taso aina. Se, että oikeasti kun tullaan harjoituksiin, pystyttäisiin keskittyä siihen harjoitteluun, siihen itsensä kehittämiseen ja siinä, mitä harjoituksia halutaan ja mitä häntä vaaditaan siinä hetkessä. Ihmissuhteen vuorovaikutus. Koen, että se on todella tärkeä asia. Eli pitää olla turvallista positiivinen tukiverkosto, joka sen urheilijan ympärillä avoita rehellistä kommunikaatioa urheilijan kanssa. Ja tässä myös nousee esiin tietenkin kommunikoinnin vanhempien kanssa ja perheen suuntaan, että pystytään yhdessä niin sanotusti pitämään sitä urheilijasta huolta kokonaisvaltaisesti. Eli siinä on hyvä, että kyllä, että oikeastaan käyttää aikaa siihen urheilijan itsetuntemukseen ja urheilijan tutustumiseen ja se, että pystyy silloin kommunikoimaan hänen kanssaan oikeastaan asiasta kuin asiasta. Sitten merkityksellisyys on tosi vahvasti läsnä urheilijan elämässä, jossa pääsee hyödyntämään ja kehittämään niin omia vahvuuksia ja vaikuttaa siihen omaan urheiluun, eli saa sitä oman tunnetta siitä omasta tekemisestä. Ja silloin se saa myös sitä voimaa ja jaksamista yrittää myös vastoinkäymisten jälkeen. Ja sitten on tuo aikaansaaminen, eli niiden kokemukset kasvattaa taas sitä pystyvyyden tunnetta, oman arvontuntoa ja itsensä tärkeänä kokemista. Eli luottamus siihen, että tiukoissakin paikoissa pystytään selviämään. Eli silloin saa sitä itseluottamusta ja se kasvaa myös tässä matkalla. Ja hyvä. Pikakysymys. Sitten taas antaa positiiviseen. Eli miten sä sit tunnistat taas hyvin voimaa urheilijan? Mistä sä tunnistat, että urheilija voi hyvin? Se on semmoinen. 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 Se on semmoinen.
Thank you.
Myös muistakin kuin vain itsestään, mutta huolehtii, että kaikilla on asiat hyvin. Joo. Kaikilla on hyvin. Kaikilla menee hyvin. Erittäin hyvinvoiva urheilija ei tykkää tappiosta. Joo. Sekin on, toiset taas osaa sen käsitellä, että okei, nyt tavoitteet ei ehkä pitkään asetettiin tähän peliin, niin ei ihan tappia. Toiset näkee ihan punaista, mutta silti ne voisi ikään hyvin. On tervettä myös sekin, että on, jos ei ole niin kuin kamppailut riittävästi, että tiedostaa. Joo. Näin juoksi tässä edes.
vaikeita lapsia. Kohta huomata, että se ongelma on pelkästään tässä. Niin, eli missä? Siellä oli. Siellä. On hyvä keino. Korkeakoulutuksessa koulutuksessa niin opetettiin erilaisiin tekniikoihin, miten kaikkiin keinoihin pystyttiin välttelemään kommunikaation pelaajan vanhemmin. Ja nyt tänään materiaalissa tuli ensimmäistä kertaa ainakin minulle eteen tämmöinen termi kuin avoin kommunikaatio vanhempien kanssa. Mitä se on? Pikakävelyssä. Yes. Tota, mä en ole liiton sisältöihin sit pysty mitenkään vastaamaan, että mitä tota siellä on ja en tiedä. Tota, itselläni siis täysin tietenkin seura niinku näkökulma, mutta mä koen, että on tota, mulle se on vaan hyödyksi se, että vanhemmat kokee, että he pystyy tulla mulle kommunikoimaan ja kysymään asioista. Mä itse koen, että ihan mitä tahansa mulle tullaan koripallollisesti, mun tullaan kysymään vaikka oman tyttären toiminnasta. Mä pystyn kaiken perustelemaan ja mä pystyn kaikkeen vastaamaan hyvin rehellisesti. Ja kuitenkin niin kun kaiken taustalla omasta mielestäni on se, että molemmat osapuolet siinä haluaa vaan sille tytölle hyvää ja parasta, niin en mä ainakaan omassa ympäristössäni koe, että mun pitää salata ja saa niinku, mut voi kysyä mitä vaan ja mä aina vanhempain infossakin aina sanon, että mulle voi tota, ihan milloin vaan mulle voi soittaa, ihan milloin vaan mun voi niinku asioita kysyä ja sit pystytään asioista keskustelemaan asiallisesti. Seuraava kysymys. Siellä. Oot siellä vaan minä tulen. Ei tarvitse liikaa noista. Noin. Kiitos tästä tärkeästä aiheesta. Mä haluaisin tietää, että onko teillä tai sulla se sun arjen harjoitusympäristössä tai sellaisia rakenteita tukemaan tätä jotain asiaa, mitä te aina teette tai jotain, miten sä oot tullut rakentaa, että synkin. No sellainen asia, mä luulen mun ääni kantaa myös. Tota, sellainen asia, mikä mulla esimerkiksi on mun ympäristössä, niin on se, että tota, millä me esimerkiksi luottamusta ja niiden tyttöjen sellaista itse tuntemusta, niin kasvataan on se, että mulla on kerran viikossa, mä tiedostan sen, että käytän 15 minuuttia saliajastani siihen, että mä käyn kierroksen läpi, että mitä kaikille kuuluu. Ja silloin jokainen kertoo niin paljon tai niin vähän kuin hän haluaa omasta arjestaan. Mutta silloin niin kun mun mielestä se myös kasvattaa sitä valmennusryhmän luottamusta toisiinsa. Ja tulee sellainen tiedostetaan se, että jos jollain... Sitten myös tiedostan sen, että hei, et nyt puolen ryhmällä on koeviikko meneillään, että niin saattaa olla stressiä niin kuin siellä puolella, joten mä voin vähän muokkaa myös, että mitä paljon mä vaadin vaikka harjoituksissa sit jossain tietyissä tuissa. Mutta se on sellainen, mitä mä niin kuin tarkoituksella haluan käyttää siihen niin kuin aikaa, jotta mä myös vähän tiedän koko ajan, että missä niin kuin mun urheilijat menee. Puhut sä saliajasta ihan oikein? Kyllä, mitä kuuluu maanantai. Niin, mut... Olette koripallosalissa? Kyllä. Mä koen, että se vartti, minkä mä käytän siihen, tuo paljon enemmän sitten kuin se, että mä vaikka pelataan salaa. Vielä. No, mä voin ehkä jatkaa tästä edellisestä kysymyksestä tietyllä tavalla, niin sulla kun on opiskeluasia ja on kokemusta aiheesta, niin löytyykö joku sellainen kaksi tai kolme asiaa, mitkä tietyllä tavalla tämän aiheen ympärillä jokaisen, joka toimii nuoren koripallovalmentajana, vähintäänkin jos sä oot se vastuuvalmentaja, mutta mielellään varmaan osaavista
kaikilla tasoilla, että ainakin pitäisi tehdä varmistaakseen, että se nuoren hyvinvointi ei nyt ainakaan sen valmentajan takia niin. Että onko jotain sellaisia selkeitä asioita? Itselle tulee nopeasti mieleen ainakin sellainen, että säännöllisesti ottaa ihan kahden kesken niin kuin keskustelu esimerkiksi. Ja mielellään ja sen pelaajan kanssa. Onko jotain muita sellaisia asioita, mitä sä niin kuin ajattelisit, että nämä vähintään kuuluu jokaisen valmentajan niin kuin työtehtäviin? Toi on musta hyvä toi kahden keskinen keskusteluaika. Tietenkin myös riippuu, että paljon sulla on niitä urheilijoita, että missä välissä ja milloin kerkee niin kun oikeasti käyttää sitä aikaa jokaisen urheilijan kanssa. Mun mielestä niin kun, jos pystyt itse valmentajana myös olemaan avoin ja rehellinen ja myös välillä vähän jakamaan sitä, että miten vaikka sulla menee. Mä hyvin paljon kerron vaikka omasta arjestani, niin tämä on tietenkin makuasia ja riippuu tietenkin ihmisistä paljon. Mutta mä koen myös, että mitä niin kun avoimempi mä oon heidän kanssa ja miten niin kun, no, transparent olen. No. Niin, niin se myös niin kuin auttaa heitä myös sit ehkä olemaan niin kuin tiukoissa tilanteissa, että sitten ne uskaltaa tulla kommunikoimaan. Mä koen, että kauden alussa on todella tärkeää käyttää aikaa siihen, että sä tutustut niihin urheilijoihin. Se, että sulla on oikeasti sellainen ympäristö, missä kaikilla on hyvä olla juuri sellaisena kuin he ovat ja jonka kautta sit sitä luottamusta ja avoimuutta ja rehellisyyttä tulee siihen toimintaan. Ja sitten tietenkin se, että ollaan reiluja eikä ole hirveästi epäoikeudenmukaisuutta siinä toiminnassa, niin ne kaikki niin kun sit tulee ja tukee niin kun sitä toimintaa ja sitä mun mielestä joukkueen dynamiikkaa ja sitä, että niin kun ollaan porukassa. Mitään yhtä juttua, niin kun en nyt sanoisi, että tämä yhtä kahta juttua. Välttämättä se aina niin riippuu siitä joukkueesta, että millainen on se ryhmä myös, että mitä, he, niin kun, mitä se porukka niin kun kaipaa ja niin kun haluaa. Mutta tietenkin se, että käytetään aika siihen, että tutustutaan urheilijoina, kun tutustutaan valmentajia niin urheilijoina ihmisenä, niin on tärkeää, että on hyvä muistaa, että ne on enemmän kuin vaan niitä pelaajia. Että niillä on oikeasti kaikilla paljon kaikkea muuta kuin se poris. Niin se, että oikeasti ollaan, tutustutaan ja kiinnostetaan heidän elämästäkin, niin se kaikki mun mielestä tuo vaan hyvää siihen toimintaan. Mä voin kysyä ilman. Mä kysyn jatkokysymyksen, missä sä okay. Kysyt sen jälkeen, että okay. Niin. Niin mun mielestä on tosi, ja sitten ehkä vielä esimerkkinä sen, että on ihan hyvä ymmärtää valmentajan myös varmaan se, että sellainen oma niin kuin haavoittuvaisuuskin on ihan sallittu näyttää. Mm. Aina ei tarvi olla se kova kuori päällä, että jossain hetkessä, jos sit, niin kuin tuntuu pahalta tai surettaa tai muuta, niin sekin on ihan ok myös aikuisen joskus näyttää tai valmentajan. Mutta mietin sitä, että sä puhuit niin kuin aika paljon yksilöasioista, kuinka paljon sitten se niin kuin tavallaan ryhmädynaamiset ilmiöt ja se ryhmän yhteishengen ja toimintatapojen ja tämän tyyppisten asioiden tuo sitä turvaa, että hyvinvointi voisi kasvaa sun mielestä. Onko se niin kuin tavallaan siinä samaa aihekenttää kuitenkin ja rinnalla on tärkeää myös? Kyllä. Ja on niin kuin, on, mun mielestä on tosi tärkeää on niin kuin tehdä joukkueena juttuja sen salin ulkopuolella. Et niin kuin, koska sitten kun kaikki on vähän sellaisessa tilanteessa, että on uutta ja epämiellyttävää tai uutta ja jännittävää tehdä jotain yhteistä, niin se tuo ihan erilaista niin kuin taas sellaista luottamusta siihen joukkueen kesken. Ja sitten mä koen, että esimerkiksi tämä mitä kuuluu maanantai, missä kaikki kertoo niitä omia, niin kuin, että miten nyt menee tällä hetkellä, niin se myös niin kuin vahvistaa sitä joukkueen sitä joukkueen sellaista yhteisöllisyyttä tai semmoista yhdessä tekemistä ja se, että uskalletaan sitten vaikka kertoa se joku maanantai, että
Et niinku, et vaan niinku 3 viikkoa nukkunut superhuonosti ja en niinku vaan jaksa. Tai tällä hetkellä niinku on vaan niin rankka, et en jaksa. Ja on niinku yritän vaan tsemppaa ja olla täällä. Tai sit se, et joku kertoo oikeesti, et on niinku, et nyt menee vaikka on superhyvin ja tällaisia juttuja on tapahtunut. Ja sit niinku niistä yhdessä, kun niistä niinku iloitaan toisten puolesta ja sit yritetään tsemppaa jotain niinku yhdessä, sitä yhtä urheilijaa, niin se kaikki niinku sit niinku vaan vahvistaa mun mielestä sitä, että mulla on se yksi porukka. No niin, Martti, odota hetki, kun tuo mikrofoni, sä oot niin nopea. No niin. Siinä. Mäkin olen kipeä osittain, mutta tota, hei, tarvitsin apua hyvinvointia. Mutta hei, sellainen juttu, kävi, tutustuin tähän yläkoulun leirikseen täällä näin. Kävin myös kuuntelemassa sun setin näille. Ja se viikkoinen työ, viikko esimerkiksi, mitä te työtti, ja sun tapa vetää läpi tuollaisten murrosikäisten kanssa, se oli hauska kuulla sitä, mitä toimitaan. Niin ajattelin, että kuinka tärkeänä pidät sitä. Pidät toki varmaan tärkeänä se, että vanhemmat tietää niin kuin pelisäännöt, missä mennään, millä tavalla toimitaan. Ja sitten kysyisin, että pelaajille, jotka kohtaat ensimmäisen kerran, niin minkä tyyppisiä tilaisuuksia. Esimerkiksi mä ymmärrän tuota työssä, mitä sä teit täällä yläkoulutuksessa. Voi leirien yhteyksissä, kun on vähemmän aikaa, ettei olla koko aikaa salilla, jos mä vielä korvaan. Tai sitten työssä sitä jollain variaatiolla. Tota, siellä on, jossa he nuoret sanoo jonkun mielipiteen, sillä voi olla suurempi merkitys kuin sun mielipiteellä, että sitä, miten sä hyödynnät sitä, mitä sä poimitit sieltä yläkoulun erityisestä, sellaiset juttuja, että niillä tunnilla yleensä, että kävit siellä, että sä avaisit vähän sitä. No yläkoululeirillä niin mä koen, että mulla ei ole itse asiassa ihan hirveästi, niin kun mä näen ne siinä vaan sen 75 minuuttia. Nyt oli ihan hyvä. Joo, kiitos. Mutta mä en sit niin kun ole vaikka lajiharjoituksissa ollenkaan tai niin täällä niin näe heitä. Että niin yläkoululeireen sit niin kun, mitä useimmin he tulee, niin sit mä alan vähän silleen tiedostaa, pystyy niin kun esimerkiksi 8-luokan pojat tällä hetkellä on varmaan yksi mun suosikkiryhmiä, koska heidän kanssa pystyy, ne on niinku siellä hyviä juttuja. Niin mutta se aina väliin vaatii se, jos mä tiedostan, että miten se, niinku, se ryhmäkin toimii. Että yläkoululeirin me saattaa olla, tulee vaikka joukkue, vaikka esimerkiksi cheerleadingissä, niin se on se joukkue, joka tulee, ne kaikki tuntee ja toisensa. Taas koriksessa on eri seuroista, jotka tulee, niin huomaa, että pari ensimmäistä leiriä, niin varsinkin tytöissä niin on silleen, että EBT istuu tuossa, Honka istuu tuossa, pelivarmat ja ehkä yksi kovosta istuu tuolla. Sitten ihan takaa istuu muutama hyvinkääläinen, että on niin kuin kaikki istuu sen tutun turvallisen vieressä. On aina 3 penkkiä väliin ennen kuin voi istua seuraava siinä. Ja sitten taas niin kuin tokalle ja kolmalle leirin sitten alkaa olla vähän enemmän niin kuin sekaisin siinä. Silloin tällä tietenkin noita yläkoululeiri-ikäisiä tai noita, mistä mä satun joskus näkee niitä vaikka hallilla, jos tulee pelataan Amikan jengiä vastaan, niin siinä mä pyrin myös aina niinku huomioimaan heidät, että mä niinku, hei, muistin sut tuolta ja niinku, silleen, että se on ollut ihan kivaa niinku kanssakäymistä myös tuollaiset jutut. Niin mä kyllä toivon, että itse tietenkään me saadaan väli- ja oppopalautteita. Jotkut urheilijat jaksaa kirjoittaa niihin jotain, jotkut taas ei, niin siitä saa vähän feedbackia, mutta sitten niin kun sit mä koen, että ehkä toisissa kanssakäymisissä, mitä mä satun joskus hallilla jotain näkee, niin siitä sit saa sitä palautetta, on muuten mä en oikein tiedä, miten paljon välttämättä, tai mä en tiedä, miten paljon ne imee multa oikeasti sitä tietoa ja ottaa sitä sit sinne arkitoimintaan. Niin. Siihen mulle ei niinku, mä en tiedosta sitä vielä, että miten paljon mä oikeasti autan heitä. Mut joka tapauksessa, kun näitä tämmöisiä tilaisuuksia on, niin niiden tietoisuus, taidot ja ymmärrys kasvaa. Ja se niin. Juuri silloin ole, ahaa, jossain myöhemmässä vaiheessa, niin, kun on tyrmännyt on näihin käsitteisiin ja se kyllä kasvaa ja kehittyy sitä. Kyllä, se on mun toivo. Siellä Enskava. Mikin tosta. Ole hyvä.
Kiitti, moi Didi. Moi. Meillä on muutama A- ja B-junni pojissa, poikia, joilla on ihan mahdotonta ottaa palautetta vastaan. Varsinkin tilanteessa, jos ollaan kentällä ja se on kaikki edessä tai kaikki kuulee. Niin voisiko tätä grillata jotenkin, että ne rupeaisi kestämään sitä. Jos on veemäinen pomo tulee työelämässä sanoa, niin kyllä se pitää kestää. Niin, se on totta. Ei tuo, no, ootko kokeillut antaa niille vain yksin palautetta? Että sä et anna kaikkien edessä sitä palautetta. Kyllä. Joo. En tiedä, noin siis ihan yksittäisiä. Se voi olla, että siinä on niin kuin jotain taustalla. Jotain taustalla siis se, että miksi he kokee, että muiden edessä sit se tuntuu niin paljon vaikka pahemmalta. Korikset pitäisi vähän olla niin kuin, en tiedä kuinka moni on katsonut vaikka sieltä lassolta ikinä, mutta kultakalavien, eli kestää 10 sekuntia muistaa ne asiat ja sitten pitäisi siirtää seuraavat tilanteet tapahtuu. Nyt en pysty paremmin nyt sua jeesaa, että minkä takia he ei pysty ottaa palautetta vastaan. Jos kahdestaan puhutaan niin, mut kun. Eli mitäs sillä on? Selitysmalleja, ulkoisia selityksiä, aina se on jostain muusta kuin itsestään. Grillaaminen vai grillaa? Oli kyse. Rikulla oli käsi pystyssä siellä. Eikö? Joo, kiitos. Tärkeä aihe. Tässä. Mä en tiedä, onko tämä enemmän monologi vai kysymys vai kommentti, mutta tuli paljon ajatuksia tämän esityksen aikana. Tässä puhuttiin niin junioreista ja niille hyvinvoinnista, mutta ainakin niin mulla on heti pyöri, että ei tämä niin koske junioreita. Jos meillä on joku ammattipelaaja jossain Bundesliigan kakkosliigassa ja yksin siellä maailmalla ja matsit menee päin rikkalaan ja paikataan kakkaan, niin kyllä siinä hyvinvoinnista niin on tekemistä. Tai on sitten NBA:ssä moni 10 miljonääristä, minkä Rubio tai Kevin Love, niin niilläkin on ongelmia. Ja sitten tietysti aika peli, että valmentajan aika vaikka on tehokas valmentaja, jossa ei ole hyvinvointi joku kunnossa. Tämä on aika niin laaja juttu. Ja nämä oli aika avaavia näitä tilasta, mitä mä sanoin, että miten paljon nuorilla on haasteita tässä. Että ainakin niin itselle olen tiedostanut, että urheilijan on oltava hyvin voima, jotta se voi suorittaa, mutta tämän esityksen aikana niin tämä vaatisi tämä malli aika paljon, että tämä asia on tärkeä. Kiitos siitä. Jussi äsken kehui pikakävelyn taitoja. Jos sä pikakävelet toinen, niin saat sä sen edellisen slaidin vielä esiin. Niin mulla oli siitä oikeastaan yksi kommentti tai kysymys. Tämä oli vähän tämmöinen pitkä alus. Eli mistä tunnistaa tämän hyvinvoivan uuden urheilijan? Ainakin mä tunnistan itseni, että mä oon tämmöinen perisuomalainen äijä Jörgen Kölli, joka helposti menee niin kuin lapun silmillä ja miettii sitä omaa asiansa ja ei havainnoi välttämättä, mitä siellä toisella elämään kuuluu. Nämä on ihan hyviä niin merkkejä siinä, että tässä voisi ainakin itselleen olla entistä parempi. Tässä iässä jälkeen aina toivon uusia tempoja oppii. Mutta toi toiseksi viimeinen kohta, toi avoin kommunikointi, niin se on mulle tässä niin vaikea siinä mielessä, että ihmiset on erilaisia. Et sä et voi olla, että katso silmiin ja tule puhuttelevasti puhumaan mulle, niin mä tiedän, että sä voit hyvin. Jos joku on introvertti, niin se voi olla, että se on tosi hyvinvoima ja tosi onnellinen siinä porukassa silloin, kun se ei ollut sanomaan mitään. Tässä on aika oleellista tunteille pelaajille. Sitten kun se muutos tulee siihen käytökseen, niin se on se hälytysmerkki. Ei niinkään, jos se on koko päivä ollut hiljaa, niin se voi silti olla ihan tosi hyvinvoimaa. En mä tiedä, onko sinulla näihin mitään kommentteja, millä tämmöisessä niin tunnistaa tai ei tunnista. Tämä on ongelmia. Joo, siis mulla on itsellään tällä hetkellä niin kuin urheilija, joka niin kuin meidän keskusteltu on sillä, että se vastaa mulle kahdella sanalla yhteen asiaan, ja se vaan joo, niin kuin on näin. Mutta hänen kohdallaan sit taas, mä tiedän, hän on hyvin ujo ja hyvin introvertti, mutta hänen kohdallaan sit on taas niin kuin toi, että mä näen, että hän voi hyvin, kun hän harjoittelee kunnolla.
kun hän käy ehkä muutamia kanssa keskusteluja muiden pelaajien kanssa. Ja sitten, että mä näen, että sillä on niinku positiivinen ilme kasvoilla. Niin se on niinku mulla sitten taas hänen kohdallaan, että mä tiedostan, että silloin kaikki on okei. Okay. Mä tiedän, että se antaa 100% kentällä. Sitten jos alkaa laiskottelu ja sellainen, niinku, niin sitten mä tiedän, että nyt sillä on ajatukset jossain muualla, että mulla on pakko vaan käydä. Yleensä mä käyn hänelle vaan kommentoimassa asiaa. Että niinku, et hei, mut pitää niinku parantaa, tai sitten niinku, ja sit mä näen ehkä, miten se reagoi siihen kommenttiin, jonka jälkeen sit joko mun täytyy käydä siitä kysymässä, että kaikki okei. Ja sitten, että jos haluaa puhua, laita mulle viestissä, koska sit se taas voi kirjoittaa. Tai sitten, tai sit, jos mun kommentin jälkeen se paranee, se toimintaa silleen, että okei, että nyt se on vaan ollut laiska. Ja sitten se niinku muuttaa toimintaa. Sitten se voi olla niinku, kommunikointi, ei välttämättä just ole tämä keskustelu, mutta sitten vaan se, että sit mä sanon, että okei, että sun pitää nyt kirjoittaa mulle sitten. Tai että mä laitan sille viestillä, että hei, tänään treeneissä ei ihan, niinku, tai jotain, huomasin, että olet vähän poissaolo, että onko kaikki okei. Ja sitten se saattaa mulle kirjoittaa, jos vastaa, mutta tällä ei kanssa käyminen, niin se ei yhtään hänen juttu. Eli tässä oli nimenomaan just tämä, että sun pitää tunnistaa se. Sun urheilija tiedostaa, millainen on. Kiitos. Tämä on mun mielestä erittäin tärkeä aihe, ja mä itse yritän myös aktiivisesti luoda sellaista turvallista harjoitteluympäristöä. Mutta kaikki meistä varmaan tunnistaa sellaiset hulivirit, joiden takia on ehkä joutunut juoksuttaa viivoja joskus. Niin, kaksosainen kysymys. Tuleeko sulla itsellä vastaan sellaista pistettä tai tilannetta, missä sä huomaat, että harjoitteluympäristö ei enää olekaan ihan kovin fresh, tai että, ja sitten toinen osa, että miten sä käsittelet sen? Juoksutat sä viimein? Juoksutan, mutta en välttämättä, joo. Mä yritän miettiä, että joskus mulla on, niin kuin, on saattanut olla, että harjoitustilanteessa mä huomaan, että niin kuin, se, mä en, siis itse en ole valmentanut hirveän kauaa, että mulla on, mä koen, että olen käynyt aika hyvät säkät mun harjoitusryhmän tai mun valmennettavien kanssa myös, että ne on aika silleen motivoituneita tavoitteellisia urheilijoita. Mutta sitten välillä on niin kun mä huomaan vain, että on harjoituksia, jossa niin kun musta tuntuu, että kellään ei vaan niin kun, että se toiminta on ihan ihmeellistä tai jotenkin poikkeavaa, niin silloin yleensä laitan sen heti poikki, kaikki keskelle, ja sitten kysyn, että mikä on, että nyt niin kun, että tämä harjoitus on nyt niin kun outoa, että onko kaikki hyvin, mikä tässä on hätänä, että voidaanko nyt niin kun, mitä pitää tehdä, että me saadaan, että tämä toiminta, että niin kun, harjoitus saadaan tästä jotain irti. Ja joskus ne sanoo jotain, joskus ne ei sano mitään, vaan niin se, että mä napaan sen palautteisiin kaikille ja nyt silleen, että hei, nyt pitää yrittää saada jotain tästä irti, niin mä saatan ehkä sitten lyhentää jotain niitä silleen, mitä me tehdään tai ehkä muokkaa vähän sitä omaa harjoittelua tai sitä suunnitelmaa, mutta se, että yleensä mä laitan niin saman tien poikki ja seis sen homman ja sitten pyrin siinä heti sitä asiaa käsittelee. Niin silleen minuutin kaksi, ja sitten me jatketaan taas toimintaa, tai sitten me kohtaan vähän tarkkaan. Mutta yleisesti silleen ilmapiirissä, niin mulle ei ole käynyt vielä sellaista, että olisi jotenkin, että siellä on jotain kippaa tai mitään sellaista, että se pitäisi niinku nyt käsitellä koko juttu. Olen ollut. Mulla on käynyt hyvä kuuri. Se loppuu kyllä vielä. Mä oon valmentanut. Yes. Siellä on vielä kysymys ainakin. Pistä kapula eteen. Kiitos. Ensimmäinen kysymys, että kuinka niin kun, paljon sulla on ollut valmennettavia pelaajia niin kun, isoimmillaan? Niin kuin yhdessä ryhmässä. No siis kokonaisuudessaan, vaikka jos on ollut useampi ikäluokka. Tällä hetkellä mulla on isoin, mikä on 32. Joo.
mitä työkaluja tai vinkkejä antaisit valmentajalle, jolla on vastuuvalmennettavanaan 60 vaikka 90 pelaajia, ja kun siinä on paljon harjoituksia, mitä pitää suunnitella, ja kun vähän tuntuu, ettei aika riitä, ja sitten kun tulee se harjoitus itsessään, niin sitten se pitäisi saada toimimaan ja pyörimään, ja saako kaikki paljon toistoja, niin siinä helposti voi unohtaa sen, että niin kun näkee sen pelaajan, niin sen habituksen ja sen hyvinvoinnin, niin onko sulla antaa jotain työkaluja tuohon? No, tollaisissa tilanteissa niin on tietenkin tosi tärkeää se, että itse valmentaja pystyy tulla niihin tilanteisiin niin kuin avoimin mielin. Siihen yrittää oikeastaan muistaa ja pystyy erottamaan niitä ryhmiä. Sulla ei varmaan kaikki yhdeksänkymmentä samaa aikaa. Ei. Joo, mutta siis niin kuin se, että se, että pitäisi pystyä niin kuin poikkaista se edellinen ryhmä pois ja jotenkin päästä itse nollaamaan sitä tilannetta ja sitten nähdä, niin kuin periaatteessa pitäisi pystyä nähdä uusin ja tuorein silmin taas aina se uusi ryhmä tai se niin kuin toinen ryhmä. Se, niin kuin valmentajalle ehkä se, että miten mä en tiedä, että jos on esimerkiksi tilanteita, että tulee vaikka niin suoraan yksi harjoitus loppuu ja toinen tulee siihen heti perään, niin se, että pystyykö mennä vaikka salissa pois niin 30 sekunniksi niin vessaa hengähtää ja sitten tulla niin takaisin siihen tilanteeseen, niin se saattaa niin vähän auttaa. Mutta tietenkin niin kuin noissa tilanteissa niin mä koen, että sit se on niin kuin meidän vastuu ja meidän tehtävä myös varmistaa se oma jaksaminen ja hyvinvointi niin kuin niissä tilanteissa. Me pystytään antaa kaikki irti sille ryhmälle siinä harjoituksessa ja huomioimaan sitten taas kaikki. Ja joskus on vaan niin, että ei pysty. Että sit työtä on liikaa. Sekin pitää. Kyllä, ja sitä käy kaikilla. Työssä kuin työssä. Jos ei yleisöstä muuta, niin mä kysyn vielä yhden kysymyksen, niin sä et suostunut niitä taikatemppuja antamaan, millaisen hyvinvointi laitetaan kuntoon. Niin kerro nyt ainakin yksi asia, mitä ei missään nimessä kannata tehdä, jos haluaa tuoda voi hyvin. No yksi, mitä ei missään nimessä kannata tehdä, on puhua heille rumasti. Puhuu heille törkeästi ja puhuu heille rumasti ja olla epäreilu. Mun mielestä siinä on ainakin yksi, mitä niin kuin on absolutely nuts. Ja ainakin oman ryhmän kanssa niin musta jotenkin sellainen oikeudenmukaisuus ja sellainen niin jotenkin hirveän tärkeää heille. Niin se, että se on sit samat säännöt kaikilla. Älä nosta toisia enemmän ylös kuin toisia. Se on ihan sama, mikä niin kuin millä motiiveilla tai millä taustoilla kuka tulee siihen sun harkkaryhmään, niin sä ansaitsee sut sen ihan saman kohtelun, ihan saman niin kuin kiinnostuksen ja halun auttaa ja kehittää kuin se, joka on vaikka maajoukkuetoiminnassa oleva. Niin älä ole epäreilu. Se on yksi aika simppeli. Ne on varmaan hyvät sanat myös päättää. Itin esitys ei ole lainkaan reilija. Kiitos. Annetaan.